Ja nyt olisi testissä tämmönen raikas, olviraikas, tämmönen mehujuoma, tämmönen sekamehujuoma. Omena, rypäle, vadelma. Se säilyntäaineet on tää mehua. Tämmönen puteli. Ei oo kallista. Euro vähän päälle. Tämä vaikee kylläkin avata. Tämmönen folia tossa päällä. Tommosta. Tää on nuuhkasut ensin. Kyllähän sieltä tommonen omenainen haju. Ei oo kyllä hirveesti rypälettä tai vadelma. Ehkä semmonen pieni vadelma. Joo. Otetaan höröt. Selvästi tommonen rypäleen maku, tonne hieman kirpeä. Muuten tosi hyvää tää olviraikas mehujuoma. Mehujuoma on kyllä tyhmä nimi, tommonen mehujuoma. Toisin on kyllä toi sekamehujuoma, niin joo. Tää on 3,5/5 tämä mehu. Hieman kirpeitä ton rypäleen takia, että vähän vähemmän olisi voinut olla rypäleitä. Tosiaan 3,5/5 näihin tunnelmiin.